Moi taas kaikki! Mä teen tänään My Dayn ja mä vähän ajattelin kokata. Mä oon vasta vähän aikaa sitten herännyt, niin mä en oo hiuksiakaan harjannut mitään. Mä en vielä tiedä mitä mä kokkaan. Eikä leivon tai jotain. Mutta siinä ainakin liittyy suklaa. Mulla on tummaa suklaata, Marabou. Toi on ihan sulanut tonne kiinni. Niin. Mulla on leivontaisuklaa, tumma leivontaisuklaa, valkoinen leivontavalkosuklaa ja sit mulla on Marabou ja koukkainen suklaa. Ja siis mä en vielä tiedä mitä mä niillä teen. Ihan jestas kello jo 2. Äiti tulee pari minuutin päästä. Ja toi. Eli siis. Sori, mä menin vaan harjasin hiuksia. Eli siis. Tää on valmistettu Ranskassa. Palauta suklaa kulhoon tai kuppiin, älä peitä astiaan. Sulattaa 350 voltin teholla 30 sekuntia kerrallaan ja sekoita. Jatka näin kunnes suklaa on sulanut. Vesihauteessa. En mä tiedä missä vesihauteessa on. Eli siis hän täältä kuppiin. Mä en löytänyt oikein mitään muita vaatteita, niin mä laitan juuksuriin. Kuppi, sulkki. Mä laitan ne nyt siis tämmösen purkkiin. Tää vähän lakaa. Ei kai se haittaa niin paljon. Noi tietenkin on jäänyt tonne kiinni. Mun pitää ne kaivaa sieltä pois. Mä kysyn tänään ehkä mun kaverilta, että haluuks se lähteä uimaan. Mitä mä niin sairaasti haluan uimaan. Tai on valmiiksi vähän sulanut toinen. No siis tosiaankin katsoin eilen sitä kauhuleffaa. Sitten mä olin illan yöllä mun huoneessa, mutta mä tykkään kauhuleffoista, mutta mä alkaa pelottaa sen jälkeen sit vaan jonkun verran. Mä katsoin joskus semmosen kauhuleffan. Siis jotkut kauhuleffat tai jotkut leffat on aika ahdistavia. Esimerkiksi vaikka, mä en muista, ainakin 2012 mä tuli siihen hirveä panikki. Mitä mä teen jos maailma loppuu? Mä olin ihan semmoinen. Sitten tuli hirveä ahdistava olo. Ja sitten toi. Mikäs se oli? Sitten joku semmonen Lordi-leffa. Ne oli niinku siihen jotain hirviöitä. Ja se oli niinku niin ahdistava, koska siinä oli niinku semmonen, että kato, siinä oli joku Sara, siellä oli joku, se oli sairas,
Tää tapahtui siis sairaalassa. Tää juttu siitä leffasta. Se oli jossain testeissä. Sitten se isä halusi viedä sen tyttären kotiin, mutta se sairaanhoitaja ei antanut. Siis mä en muista kuinka monta ihmistä sinne hissiin jäi, kun ne meni alaspäin. Siinä oli se hoitaja, sitten se Sara, sitten sen Saran isä ja sitten pari muuta tyyppiä. Sitten yhtäkkiä se hissi pysähtyy 6. kerroksen ja 7. kerroksen väliin ja kuuluu ääni. Not 6, not 7, not hell, not heaven. Eli siis ei 6, ei 7, ei taivas, ei helvetti. Ja sitten kun ne tulee sieltä pois, kaikki on kadonnut. Ja kaikki paikat on ihan sekaisin ja kaikkea semmoista. Sitten sieltä tulee niitä lordeja ja yrittää tappaa ne. Siis kun se Sara tietää niistä, ja se on niinku valo. Ja se pimeys haluaa sen. Eli ne luoduttaa sen. Niin sit se isä yrittää pelastaa sen. Ne huomaa, että aika on pysähtynyt. Ja sit kun se viisari siirtyy minuutin eteenpäin, niin ne kaikki herää eloon. Ne ruumiit sieltä. Siis se paikka on täynnä ruumiita ja kaikkea semmoista. Sinne yrittää tappaa ne ja sit se yksi hoitsu kuolee ja sit jää vaan se Sara ja isä ja sitten se isäkin kuolee ja jää vaan Sara. Ja sit se Sara yrittää pelastaa tilanteen ja laittaa kaiken uudestaan. Se niinku vaan jatkuu ja jatkuu koko ajan uudestaan. Siis se olisi ihan kamalaa. Joutuu kokemaan koko ajan saman jutun. Vieläpä mikä on jotain hirveetä. Siis se Sara joutuu kestämään sitä samaa ikuisesti. Ai niin, näin suklaat. Otin sen. Ai niin, tätä ei saisi koittaa. Lusikka. Nämä kaikki muut suklaat on enemmän paitsi nämä tummasuklaat. Koska nämä tummasuklaat ei ole voi sulaa. Tää on niinku, kattokaa! Tää on niinku tämmöstä, että nämä tummasuklaat on tämmösinä paloina. Nyt tää valkosuklaa ja marakusuklaa. Se oli ihan tämmönen mössynä. Että tämmöstä. En pääse taas nuolemaan tän. Aus. No tuli jano. Mä lopetan tän tallennuksen nyt hetkeksi tähän. Mä jatkan sitten kun mä oon saanut tän sulata.